Tällä videolla käsitellään yleisiä vesinäytteenottoon liittyviä asioita sekä vedenlaadun kenttämittareiden ja jatkuvatoimisten vedenlaatumittareiden toimintaa. Vesien tutkimuksessa tavoitteena on, että tehdyt toimet edustavat mahdollisimman hyvin tutkittavaa vesistöä ja tutkimusajankohdan tilannetta. Tutkimuksiin voi sisältyä kemiallisten, fysikaalisten, biologisten ja mikrobiologisten määritysten tekemistä laboratoriossa tai esimerkiksi kenttämittareilla. Käytettävät menetelmät ja laitteet määräytyvät kuitenkin aina tavoitteiden mukaan. Vesien tutkimuksessa on useita erityispiirteitä, jotka vaikuttavat näytteenoton suunnitteluun sekä kenttätyöskentelyyn. Sää, vuodenajat tai esimerkiksi pinnankorkeuden vaihtelut ovat tärkeitä veteen ja sen laatuun vaikuttavia asioita. Vesi voi olla myös kerrostunutta ja eri kerroksien välillä voi olla suuriakin eroja veden laadussa. Samasta pisteestä eri syvyyksiltä tehtävä näytteenotto voi siis antaa hyvin erilaisia tuloksia. Vesien tarkkailulle olennaista on hyvä aluetuntemus ja tavoitteiden huomiointi. On tärkeää tarkastella jokaista näytteenottokohdetta omana tapauksenaan, jolla on omat ominaisuutensa. Alueita tarkasteltaessa pitää myös katsoa veden ulkopuolelle eli valuma-alueelle. Monesti syy veden laadun heikentymiseen löytyy juurikin valuma-alueelta. Näytteenotto- ja mittauspisteitä suunniteltaessa on huomioitava myös veden liikkuvuus. Pisteiden tulee olla veden virtaussuunnan vastaisesti alajuoksulta yläjuoksulle. Tällöin mahdollinen työskentelystä aiheutunut veden häiriintyminen ei vaikuta virtaaman alapuolisiin pisteisiin. Myös havaintopisteiden väliset aikaerot tulee huomioida. Veteen päätyvät aineet liikkuvat veden virtausten mukana. Voi siis kestää tunteja tai jopa päiviä, että aineet havaitaan myöhemmissä alajuoksun pisteissä. Samalla ajanhetkellä eri pisteistä saadut havainnot eivät siis sisällä samaa vettä. Virtaamäärien ja nopeuksien ja niistä saatavan veden viipymän tietäminen on siis tärkeä osa vesinäytteenottoa. Vesistöjen tilan tarkastelun menetelmiä on monenlaisia. Tässä videossa käsitellään 3 menetelmää. Näytteenottoa, vedenlaadun kenttämittareita sekä jatkuvatoimisia vedenlaatumittareita. Soveltuva menetelmä ja analyysit tulee aina valita tavoitteiden ja resurssien mukaan. Yksi menetelmä ei kuitenkaan sulje pois muita, vaan niitä tulee käyttää yhdessä tukemaan ja varmentamaan toisiaan. Näytteenotot ovat tyypillisin tapa tutkia luonnonvesien tilaa. Halutusta pisteestä otetaan vettä, joka toimitetaan laboratoriolle analysoitavaksi. Laboratoriossa vesinäytteestä voidaan analysoida lähes mitä tahansa tarpeiden mukaisesti. Se, mitä näytteestä analysoidaan, voi vaikuttaa esimerkiksi näytteenottosyvyyteen, näyteastian materiaaliin tai siihen, miten näyteastia täytetään. Näyteastian täyttämiseen on olemassa useita erilaisia keinoja. Astiat voidaan täyttää käsin, mutta tällöin pitää varmistua siitä, ettei esimerkiksi näytteenottajan käsistä aiheudu kontaminaatiota näytteisiin. Joissakin tapauksissa jatkovarsien käyttö voi helpottaa näytteenottoa. Erityisesti, jos näytepisteeseen on vaikea päästä tai vettä halutaan tietyltä syvyydeltä. Näytteenotossa voidaan myös hyödyntää esimerkiksi limnosnoutimia, jotka voidaan laskea halutulle syvyydelle. Näytteenotin laukaistaan painolla, jonka avulla siinä olevat luukut sulkeutuvat ja vesinäyte voidaan nostaa ylös. Kaikissa näytteenottotyöskentelyssä on tärkeää, että vesi häiriintyisi mahdollisimman vähän. Esimerkiksi vesinäytteen sekaan joutuva sedimentti pilaa näytteen kokonaan, jolloin se ei enää edusta pelkästään näytepisteen vettä. Tällaista näytettä ei kannata analysoida. Näytteiden tulee myös säilyä muuttumattomina analyyseihin saakka. Joissakin tapauksissa näyte tulee kestävöidä heti näytteenoton jälkeen. Esimerkiksi happipitoisuutta tutkittaessa on tärkeää, että happi saostetaan kestävöintikemikaaleilla. Tällä estetään hapen karkaaminen vesinäytteestä. Näytteenottohetken ja lopullisten analyysien välillä voi olla tunteja tai jopa päiviä. Kestävöinti on siis tärkeä osa luotettavia tuloksia. Näytteenotosta tulee myös tehdä pöytäkirja, johon kirjataan näytetieteen lisäksi myös oleellisia asioita, joilla voi olla vaikutusta tuloksiin, kuten esimerkiksi näytteenottohetken säätilanne. Näytteiden lämpötila näytteenottohetkellä tulee myös aina mitata välittömästi ja kirjata ylös. Lämpötila on mahdotonta määrittää jälkeenpäin. Näytteenoton jälkeen näytteet tulee myös säilyttää ja kuljettaa oikeaoppisesti. Näyteastiat tulee pehmustaa, etteivät ne hajoa, sekä suojata ne valolta sekä lämpötilavaihteluilta. Hyvä keino näytteiden suojaamista ja kuljetusta varten on kylmälaukku, jossa on riittävästi pehmusteita. Myös analyysilomake on hyvä lisätä suoraan kylmälaukkuun. Näin laboratoriolla varmasti tiedetään, mitkä näytteet ovat kyseessä ja mitä niistä halutaan analysoitavaksi. Näytteenoton luonne voi siis muuttua paljon sen mukaan, mistä näytteitä otetaan ja mitä näytteestä analysoidaan.
Siksi näytteenottajan on tärkeää tietää tutkimuksen tavoite ja käyttää oikeita menetelmiä kenttätyöskentelyssä. Kenttämittarit ovat nimensä mukaisesti näytteenottajan kentälle kantamia laitteita, jotka ovat helposti liikuteltavissa pisteiden välillä. Mittareilla mittaustulokset saadaan suoraan mittauspisteestä ilman näytteenottoa ja laboratorioanalyysejä. Mittareissa on antureita, jotka ovat valmistettu havaitsemaan jotain tiettyä vedenlaatuparametria. Anturit voivat olla esimerkiksi optisia, sähkökemiallisia tai potenttiometrisiä. Mittari- ja anturikokoonpanoja on olemassa useita erilaisia, ja niiden soveltuvuutta tutkittavaan kohteeseen tulee aina tarkastella tapauskohtaisesti. Kenttämittareilla yksi mittaushetki kestää yleensä vain minuutteja tai kymmeniä sekunteja. Mittausten laadun parantamiseksi antureiden tulee antaa stabiloitua mitattavassa vedessä ennen itse mittausta. Vaikkakin mittauksia saadaan helposti ja nopeasti, ovat mitatut tiedot vain yleisiä vedenlaatuparametreja, joita voidaan käyttää vedenlaadun seurantaan. Tämä tarkoittaa sitä, että tuloksista ei voida suoraan tunnistaa esimerkiksi haitta-aineita tai saada tietoa niiden määristä. Mitatuista parametreista voidaan kuitenkin saada korrelaatioita muiden parametrien kanssa. Esimerkiksi fosforin määriä voidaan arvioida mittarilla mitatun sameuden perusteella. Mitattujen tulosten luotettavuutta tulee varmentaa kalibroimalla ja huoltamalla mittareita säännöllisesti. Kalibrointeja tulee myös aina tehdä mittauskohdekohtaisesti. Esimerkiksi makealle vedelle tehty kalibrointi ei välttämättä sovellu meriveden mittaamiseen. Myös esimerkiksi pH-anturit saattavat vaatia jopa päivittäisiä kalibrointeja luotettavien tulosten saamiseksi. Tulosten oikeellisuutta tulee myös väliajoin varmistaa näytteillä. Mittarin tulokset eivät saa erota näytteenottojen tuloksista merkittävästi. Mittarin toiminnasta ja kalibroinnista tulee myös aina varmistua ennen kenttätyöskentelyä. Mittausten aikana on tärkeää seurata, että mittarin anturipäät ovat varmasti puhtaita. Tuloksia tulee seurata jatkuvasti ja reagoida, mikäli niissä huomataan epäjohdonmukaisuuksia. Kerätty mittaustieto voidaan ladata laitteesta tietokoneelle, jossa sitä voidaan aloittaa käsitellä. Koska mittauksia on helppo ja nopea toteuttaa, sekä yhdeltä mittauksesta voi tulla jopa kymmeniä mittausparametreja, syntyy jo yhdeltä kenttäkäynniltä mittaustuloksia paljon. Useasti tämä tarkoittaa tulosten tilastotieteellistä tarkastelua ja suurien datamäärien käsittelyä. Tulosten käsittelijän pitää myös osata tarkastella tuloksia kriittisesti, tietää mittareiden mittausepävarmuudet ja tarvittaessa poistaa tuloksista esimerkiksi mahdolliset mittausvirheet. Laitteistot tulee myös huoltaa käytön jälkeen, jotta ne ovat varmasti toimintavalmiita seuraavalle mittauskerralle. Jatkuvatoimisten mittareiden toimintaperiaate on sama kuin kenttämittareiden, mutta liikuteltavuuden sijaan ne jätetään haluttuun pisteeseen mittaamaan automatisoidusti akku- tai verkkovirralla. Jatkuvatoimiset mittarit voivat toimia tallentamalla mittaustiedot sisäiseen tallennustilaansa, jolloin mittausjakson jälkeen tulokset voidaan ladata mittarista tarkasteltavaksi, tai mittarit voidaan varustaa lähettimillä, jolloin tulokset saadaan reaaliaikaisesti etäluettaviksi. Automaattisuuden ansiosta mittauksia saadaan myös sellaisilta ajankohdilta, jolloin näytteenottajan tekemät kenttäkäynnit olisivat haastavia. Esimerkiksi yöaikaan vedenlaadussa voi tapahtua muutoksia, jotka jäisivät muuten havaitsematta. Koska mittarit ovat kiinteästi valitussa sijainnissa viikkoja tai jopa kuukausia, on mittauspaikan valinnalla suora vaikutus tulosten edustavuuteen. Laitteet jätetään myös yleensä vartioimatta kohteeseen, jolloin niiden tulee olla suojattuja, niin luonnolta kuin vandalismilta. Koska jatkuvatoimisia mittareita käytetään pitkiä aikoja samassa kohteessa, on niiden säännöllinen huoltaminen erityisen tärkeää. Luonnonvedet monesti likaavat anturipäitä, jolloin niiden mittaustarkkuus saattaa heikentyä. Jotkin mittarit voivat olla myös varustettuja automaattisilla puhdistusharjoilla, joilla likaantumista saadaan estettyä. Puhdistusharjoista huolimatta laitteita tulee huoltaa säännöllisesti. Kuten kenttämittareitakin, on jatkuvatoimisia mittareita myös kalibroitava ja varmennettava muilla menetelmillä riittävän usein laadukkaiden mittaustulosten varmistamiseksi. Jatkuvatoimisilla mittarilla saadaan valtavia määriä mittaustuloksia. Esimerkiksi, jos mitattavia parametreja on 10 kappaletta sekä laite ottaa 24 mittausta vuorokaudessa, tarkoittaa tämä päivässä 240 mittaustulosta, viikossa 1680 mittaustulosta ja kuukaudessa 7200 mittaustulosta. Tulosten käsittelyyn, tarkasteluun ja tulkintaan tulee siis varata riittävästi aikaa ja osaamista. Myös kuten kenttämittareilla tulee selvät mittausvirheet osata tunnistaa ja tarvittaessa poistaa. Vaikkakin menetelmiä vesien tutkimiseen on useita erilaisia, eivät ne sulje pois toisiaan. Näytteenotot ovat tärkein ja luotettavin tyyli ympäristön havainnointiin, mutta ne ovat myös paljon aikaa ja resursseja vievä menetelmä.
Näytteenotolla ei myöskään välttämättä pystytä ottamaan havaintoja useista kohdista ja tiheällä aikavälillä. Näitä näytteenoton luomia aukkoja havainnoissa voidaan täydentää kenttä- ja jatkuvatoimisilla mittauksilla laajemman kokonaiskuvan saamiseksi. Mittarilla taas saadaan paljon havaintoja, mutta vain yleisistä vedenlaatuparametreista. Mittarit tukevat näytteenottoja havaintojen lukumäärällä, kun taas näytteenotot tukevat mittareita analyysien laadulla ja tarkkuudella. Näin määrä ja laatu saadaan yhdistettyä ja havaintojen avulla luotua kattava kokonaiskuva. Millä menetelmällä vesien tutkimusta tehdäänkään, on tärkeää, että saadut tulokset ovat laadukkaita ja tavoitteiden mukaisia ja että niistä pystytään tekemään tarvittavat johtopäätökset veden laadun turvaamiseksi.